Moro, pitkästä aikaa. Nyt on vähän erilainen ruokavideo meikäläisen kanavalla, mitä normaalisti olette tottunut näkemään. Tämä ei tule tavaksi, vaan tämä on ehkä mulle opiksi ja ojennukseksi, että jätä tämmöiset haastevideot sikseen, mutta tämä on varmaankin sarjassamme taas näitä älyvapaita idioottihaasteita, niin kuin se suurströmmingin syöminenkin, hyi kamala. Mutta nyt on siis niin kuin kuvasta varmaan ja otsikosta jo tajusette, niin kyseessä nämä tämmöinen, joka nyt kulkee tuolla nimellä tulisten nuudeleiden haaste tuolla tubessa. Ja kuuleman mukaan pitäisi olla, jotkut sanoo, että ne on maailman tulisimpia nuudeleita, menee ja tiedä, mutta kohta minä tiedän ainakin, onko nämä tulisia vai ei. Ja aavistuksen verran voin sanoa, että jännittää. Ja toki tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun minä jotain tulisuushaastetta kokeilen. Itse asiassa tähän alkuun voitaisiin palata tuohon parin kolmen vuoden taakse, kun tuolla Helsingissä pyörähdettiin yhtä tulista haastetta kokeilemassa. Käydään katsoa se tässä ihan aluksi. Tää siis tää tuoksu on jo semmonen, että tää käy henkeä, herran jestas. Siitä lähtee. Joko näin. No ootko nuu tulisi ennen syönny? Eikä tuu syömään. Kyllähän ne on. Ai. Hullu hammaa. Valoautot tulee jo tuolla. Käärin suu ja kurkku on tulessa, paloautot saapuvat. Kurkku ei ole tulessa, mutta suu on. No niin. Niinpä niin, kuten näitte, niin en minäkään mikään mestari ole, enkä pidä minua itseäni minä mestarina tai chilihulluna sen enempää. Ehkä mä aavistuksen verran enemmän chiliä tai tulisuutta kestän kuin joku niin sanottu keskiverto ihminen nimimerkillä. Joskus muillekin ruokaa tehnyt ja on saattanut joku vähän hikikarpaloita päästellä siinä, mutta en nyt sen kummemmin sen mikään ihme lapsi tässä asiassa ole, niin voi olla, että tämäkin jää syömättä, mutta sen verran uteloittaa, miltä tämä maistuu. Minä olen kova nuudelien ystävä, yleensä mamanuudelit on semmoisia, mitä tulee syötyä. Nämä on jotain aivan uutta, mutta nyt pitemmittä puhetta niin tekemään. Ohjeet menee seuraavasti. Keitetään 6 desiä vettä ja pannaan nämä kiehuvaan veteen 5 minuutiksi. Sen jälkeen vesi pois ja pannaan täällä sisällä oleva mausteneste sinne nuudeleihin ja vähän aikaa muhitellaan ja sitten pannaan jotkut lastut, ilmeisesti jotain chiliä ja taas sekoitellaan ja ei kun syömään. Katsotaan kuin äijän käy. Ja vesihän siellä jo kiehuu. 6 desiä vettä ja ai tämä harmillinen paikka kyllä on tässä. Tää on tämmöstä vähän paksumpaa nuudelia, minkä ystävä minä en ihan hirveesti ole, mutta makuhan se on tärkein ja herranjestas miten iso tämä on tämä maustepussi. Ja täällä on sitten jotain Suomen takaa minulle tuo, jos tämä kamera tarkentaa. En saa sanaakaan selvää, mutta jästäpä se katsoa näköjään väärinpäin tätä. Joo. Täällä on varmaankin jotain mausteita, en tiedä. No niin, 5 minuuttia vierähti. Siinä on vedet kaadettu kutakuinkin pois. Siinä oli joku, että jätä jätä 8 lusikallista vettä tuonne, no en vähän mitannut 8 lusikallista, mutta pikkusen keitin vettä. Ja sitten tätä ilmeisesti jonkunnäköistä tulista maustetta tänne. Tuoksu on aika semmonen siirappisen makea tai joku semmonen. Tuossa puhuttiin vähän niinku stir fry, että vähän pitäisi jotain jollain tavalla
vissiin tässä tätä vielä pyöritellä tässä kattilassa. Pyöritellään nyt vähän aikaa. Pyöräytys ei näy kyllä ainakaan millään tavalla paistu, tässä on sen verran lientä, mutta ihan kuinka vaan. No sitten pannaan nuo lastut, mitä nämä ikinä onkaan. Kohtahan me nähdään, mitä ne on. No, otappa noista selvää. Siinä on jotain, ihan kuin seesamisiemeniä ja sitten jotain mustia juttuja. En tiedä. Mutta nyt tämä lähtee ihan just sekoituksen jälkeen lautaselle ja ääntä kohti. Eli tuota, pöydän ääreen siis. No niin, totuuden hetki. Ei se mikään iso annos ole, mutta ehkä voi olla sitäkin tulisempi. Ainakin mitä on kattonut noita videoita tuolta, niin voi tuottaa vähän hankaluuksia. Otan tässä valmiiksi paperia. Ja en lupaudu syömään tätä koko lautasta, mutta maistellaan, ei varmaan maustella yhtä enempää. Ja henkisenä tukena tässä mulla on, ihan nyt varmuuden vuoksi, ei yleensä en tämmöisiä varotoimenpiteitä tee, mutta kuitenkin eräänlaista smetanaa, 20% rasvaa. Ja sitten on ihan vaan vettä, kuten oli siinä äsken nähdyssä kanavideohaasteessakin. Ja sitten on puhelin hätätilanteita varten. Tuskin tarvitaan toivottavasti ainakin, mutta nyt en tiedä sitten, oliko tämä haaste vielä, mitä nyt yleensä tehdään, niin onko se, että syön nyt mahdollisimman iso määrä ja mahdollisimman äkkiä, vai onko tämä niin tulista, että tämä pitää syödä äkkiä, jos meinaa kaikki syödä. Mene ja tiedä, mutta nyt höpö, lähetään. Tulista on, voin sanoa heti. Vähän tuntuu sitten sama kuin kanan uudelleessakin, että se ikunissa kanan siivissä, että se alkaa niinku nousta, hiipiä. Maku on hyvä. Tunnen veren alkavan kiertää täällä päänupissa. Anteeksi, mulla on mikrofoni rinnassa. Tämä mun maiskutus kuuluu varmaan erittäin etuvasti teille. Pyydän anteeksi. Pikkusen on niinku liian tuhtia meikäläisen perinteisen makuun. Mutta ei vielä mahdotonta. Vähän meni sakeeksi tämä liemi, ei ole hyvä. Ja mikä taas eniten vaivaa, niin mulla ei niinkään ole suutulessa, vaan tuo kielen kärki ja seuraavana kohta huulet. Alkaa olla ne tuliset paikat. Huomenna varmaan mahaa. Peräs oli pitkällä juoksen vessassa tietenkin. No niin, hikka tuli. On tää vähän, no niin. Vähän tuota semmoista itsensä kiduttamista. Maku on hyvää, mutta tulista on. Ai jestas. Jestas. Jes. Hikkakin sen kertoo. Oho. No, ei pitkitä videoa. Minä katkaisin tämän hetkeksi, katson mitä pystyn syömään ja näin. Palataan kohta. Hey.
Tervetuloa takaisin. Kyllä se lopulta meni, mutta peli melkein tynnyrillisen tätä smetanaa tässä palanpainikkeena ja hoho. Kaikkea sitä pitää ruveta, mutta iso mies itkee. Joo, ei mitään. En mä sano hölmön hommaksi tätä kuitenkaan. No se oli kumminkin ruuasta ihan. Ja ei tää niin tulista ollut kuin mitä mä pelkäsin, mutta siis kyllähän tässä niinku ihan semmoset lämpöiset löylyt sain tuonne suuhun. Ja hyvin meni alas asti. Toivotaan, että ei tule samaa teitä enää ylös. Pikkusen mahassa äsken vähän nähti, mutta anteeksi taas mikki lähellä. Jospa se tästä. Tämmönen oli tämä testi. Chicken ramen noodlet from Varkaus, Finland. Hengissä tuli selvittyä. Tää oli eBaystä tilattu, makso jotain 1 euroa, ei ollut kallis, 2 euroa ehkä tuo paketti. Noodlepaketiksi tietenkin kallis, mutta kun tässä on sen verran, kannatti maksaa. Ehkä toiset tilaa vähän miedompia. Tää ostan suoraan kaupasta. Mutta pisteet voin antaa kyllä maulle, kyllä 4/5. Tulisuus on kyllä 100+/10, mutta oman makuun soveltuvasti, niin pitää nyt huomioida se vähennys siinä, niin 3/5 sille siinä mielessä. Mutta nyt pitemmittä puhetta, näkemiin ja ensi kerralla ihan normaalia ruokavideoa tuolta Lieden ääreltä. Morjesta, moi! Huhhuh.